No morjesta. Mun nimi on Jaakko Leppänen ja tällä videolla mä näytän sulle, miten mä oon palauttanut mun oman kehon ja mielen takaisin luonnollisen tasapainon tilaan. Ja miten tämä sama menetelmä on auttanut kymmeniä muita ihmisiä pääsemään eroon erilaisista suolisto- ja iho-oireista, kroonisista sairauksista, turvotuksesta, väsymyksestä ja jopa masennuksen oireista. Kyseessä ei ole siis mikään pikaratkaisu, eikä tää ole mikään uusi trendi, vaan tää on täysin selkeä ja tieteeseen perustava luonnollinen prosessi, joka palauttaa kehon siihen tilaan, jossa sen kuuluu toimia. Mä sanon tässä alussa heti sen ihan suoraan, että tämä video ei ole välttämättä tarkoitettu sulle, jos sä etit sun terveyden pelastamiseksi jotakin pikaratkaisua, kikkakolmosia tai välttelet vaan muuten vastuuta sun terveydestä ja hyvinvoinnista. Mutta jos sä haluat oikeasti ymmärtää, mistä sun olo johtuu ja sä oot valmis tekemään luonnollisia muutoksia sen eteen, että sun keho alkaa toimia just siten, miten sen kuuluukin, täysin luonnollisesti, niin tää video voi olla sulle käännekohta. Mä oon Jaakko, mä oon 34-vuotias ravinto- ja hyvinvointivalmentaja. Mä oon kehittänyt tämän luonnollisen tasapainon menetelmän, joka pohjautuu mun omiin kokemuksiin 10 vuoden takaa ja tieteellisen näkökulman siitä, miten kehon ja elimistön tulehdustilaa puretaan ja miten suoliston mikrobiomi eheytetään. Vuonna 2015 mä olin todella sairas ja rikki. Mulla oli atopista ihottumaa, ekseema-ihottumaa, suolisto voi todella huonosti ja mun äidillä oli diagnosoitu Crohnin tauti, mitä myös mulle epäiltiin, mutta sitä ei koskaan tutkittu loppuun asti. Mä olin jatkuvasti kipeänä. Mä sairastelin usean kerran vuodessa. Mulla oli poskiontelon tulehduksia. Mä kuumeilin todella useasti ja käänteentekevä hetki oli se, kun mulla oli todella pitkään krooninen kuume päällä, johtuen täysin tulehdustilasta, mikä elimistöstä valtasi. Vuosien prosessoitu ruoka, karkit, sipsit, herkut, erilaiset valmisruuat, pizzat, hampurilaiset, ne alkoi oikeasti näkymään niin pahasti mun elämässä. Ja yksi käänteentekevä hetki oli se, kun mä menin mun äitin luo syömään ja hän laittoi mun ruokaan persiljaa. Ja siitä lähti mun innostus ravinto- ja hyvinvointiasioita kohtaan. Mä olin siis ruokkinut mun kehoa pitkään täysin väärillä asioilla. Mä kokeilin erilaisia dieettejä, ketodiettiä, karnivoreja, kasvisruokavaliota. Eikä oikein mistään tuntunut löytyvän pitkäaikaista ratkaisua mun hyvinvoinnin ylläpitämiseksi. Mä tuhlasin tuhansia ja tuhansia euroja rahaa erilaisiin lisäravinteisiin ja en oikeastaan kokenut niistä isompaa hyötyä mun hyvinvoinnin edistämisessä. Tämän kaiken jälkeen mä löysin kuitenkin itselle sen toimivan tavan hoitaa mun hyvinvointia. Ja se toimii tosiaan mulle ja lukuisille muille ihmisille, joita mä oon auttanut. Mulle tää ei ole oikeasti pelkkää valmennusta, vaan tää on oikeasti mun sydämen missio. Mä haluan auttaa ihmisiä palaamaan siihen luonnolliseen tilaan, jossa heidän kuuluukin olla, eli hyvinvoivana ja terveenä. Mun tavoite on se, että jokainen, joka tulee mukaan, saa toimivat työkalut oman terveyden ylläpitämiseen ja näin heistä tulee oman terveyden johtajia. Eikä tarvi olla enää riippuvainen lääkäreistä, apteekeista tai systeemistä, joka pitää sua paikallaan sun oireiden kanssa. Mä uskon siihen, että kun ihminen elää linjassa luonnon kanssa, ravitsee itseään oikein, lepää, palautuu ja liikkuu oikein, keho alkaa parantaa itse itseään. Kaikkein tärkeimpänä asiana mä pidän sitä ravintoa, mitä me syödään. Se edesauttaa myös liikuntaa, unta ja palautumista, joten kaikesta tulee vähän hauskempaa ja kivempaa. Tää on mun tapa rakentaa parempaa maailmaa, yksi keho ja yksi elämä kerrallaan. Tää kaikki perustuu selkeään tieteelliseen faktaan. Lähes kaikki krooniset sairaudet ja oireet johtuvat kehon matala-asteisesta tulehduksesta elimistössä. Se on tila, jossa keho on jatkuvasti ylikierroksilla, suolisto ei palaudu, uni ei syvene ja keho alkaa oireilla. Ja tässä kohtaa tärkein pointti, eli kun me puretaan tää tulehdustila sun elimistöstä pois, niin kehon ongelmat saa luvan alkaa väistyä. Meidän keho on tehty korjaamaan itse itseään, mutta siihen tarvitaan oikeanlaiset rakennuspalikat, kuten riittävästi tärkeitä vitamiineja, mineraaleja ja hivenaineita täysin luonnollisesti. Lisäksi riittävästi lepoa, oikeanlaista liikuntaa ja selkeää rytmiä elämässä. Siihen ei tarvita synteettisiä pillereitä tai apteekin voiteita,
vaan sitä, mitä luonto on meille oikeasti aina tarjonnut. Ja tämä tila aletaan purkamaan elimistöstä 3 eri vaiheen avulla. Ensimmäisen vaiheen nimi on lisää energisiä vuosia, ravintosuunnitelma. Tässä ensimmäisessä vaiheessa me poistetaan sun suolistoa kuormittavat tekijät, jotka vaikuttaa sun energiatasoihin ja palautumiseen. Ja sen jälkeen ne korvataan ravintorikkailla ja jaksamista kasvattavilla luonnollisilla ravintoaineilla ja ainesosilla. Sä tunnet olosi energisemmäksi ja sä alat nähdä jo vaikutuksia ensimmäisen 4 viikon aikana. Toisen vaiheen nimi on puhdas elämä, jossa me syvennytään ravinnon laatuun ja käytännönläheiseen helppoon ruoanlaittoon. Me sovitetaan tämä elämäntapa olemaan johdonmukainen ja helposti toteutettava. Oli sitten kyseessä kiireinen arki, isompi perhe, yksineläjä, pariskunta. Kun sitä elämäntavasta tehdään osa arkea, niin kiire ei enää johda huonoihin valintoihin ja terveyden laiminlyöntiin. Ja voit alkaa huolehtia itsestäsi ja perheestäsi ilman jatkuvaa stressiä tai huolta. Ja ruokailuhetket alkaa tuoda enemmän täyttymystä sun elämään, kun ruoka valmistetaan laadukkaista raaka-aineista. Ja lisäksi myös ruokahävikkiä alkaa syntyä vähemmän. 3. vaiheen nimi on elinvoiman perusta. Tässä vaiheessa me varmistetaan sulle pysyvä hyvinvointi. Ja sen pysyvän muutoksen saavuttaminen on paljon helpompaa, kun sä tiedät kristallin kirkkaasti, mitä hankintoja sun tulee alkaa tehdä ja mistä ja miten. Ja mitä sun tulee ottaa huomioon valintoja tehdessä. Vaikka elinvoiman perusta näkyy sun arjessa, niin se ei vie sulta hauskoja asioita pois, kuten ravintolassa käyntiä tai herkuttelua. Kun sä opit syömään ja ravitsemaan sun kehoa sellaisella tavalla, joka tukee sun luonnollista terveyttä, niin tarve dieettien aloittamiselle myös katoaa. Ja sä pystyt alkaa nauttimaan tasapainoisesta ja energisestä elämästä ilman jatkuvaa kamppailua siitä, minkälaista dieettiä tai ruokavaliota sä kokeilisit. Ja suurin oivallus, mitä ihmiset on saanut, heidän intuitio syömisen suhteen kasvaa ja he oppii kuuntelemaan oman kehon tarpeita. Ja tämä kaikkihan ei ole pelkästään teoriaa, vaan mä en ole oikeasti ollut kipeänä yli 3 vuoteen. Ja sitä aikaisemmin mulla oli yli 2 vuoden tauko. Mä en ole käynyt lääkärissä yli 6 vuoteen. Ja silloin mulla oli joku selän niksautus. Sen jälkeen, kun mä oon alkanut toteuttamaan tätä mun elämäntapaa, niin mun tarve lääkärille ja lääkkeelle on käytännössä kadonnut kokonaan pois. Mä lääkitsen itseäni täysin luonnollisesti ja luonnonmukaisesti, ja se kantaa mun kehoa todella pitkälle. Ja tässä seuraavaksi me nähdään konkreettinen esimerkki siitä, miten esimerkiksi tämän menetelmän avulla ollaan saatu krooninen suolistotulehdus eli Crohnin tauti purettua nuorelta mieheltä. Hänen oireet siis kaikkosivat ihan muutamissa viikoissa, ja tulokset oli aivan uskomattomia niin lyhyessä ajassa. Tässä on esimerkki toisesta asiakkaasta, joka on saanut purettua hänen ekseema-ihottuman, joka on vaivannut häntä yli 10 vuotta. Hänen suolisto alkoi myös toimimaan huomattavasti paremmin, että kun me saadaan tuo elimistön tulehdustila korjattua, niin monet kehon erilaiset ongelmat alkaa korjaantua. Ja tässä seuraavaksi näette kuvan siitä, miten psoriasis on lähtenyt lieventymään jopa alle 2 viikossa mun yhdeltä asiakkaalta. Ja tässä on esimerkkinä vaan ihan muutama tarina, ja niitä esimerkkejä on ihan lukuisia. Monilla ihmisillä korjaantuu huomattavan paljon elämänlaatu, kun heidän tulehdus poistuu kehosta, vaikkei mitään isompaa ongelmaa olisi välttämättä kehossa vielä ilmentynytkään. Ja näin ollen tästä mun menetelmästä on saanut hyötyä jo lukuisat ihmiset. Tämä perustuu ihan täysin siihen, että keho alkaa toimimaan, kun sitä tuetaan oikein. Mieti hetki, miltä susta voisi tuntua herätä, kun sun vatsaa ei turvota, sulla ei ole aivosumua, sulla ei ole suolisto-oireita tai iho-ongelmia. Sun iho ei kutise ja sun keho tuntuu kevyeltä. Ja entä jos sä tietäisit sen, että mitä sun pitää syödä ja mitä ravintoaineita sun keho kuuluisi saada, jotta se toimii optimaalisesti. Ilman stressiä tai ilman epävarmuutta. Ja entä jos sä pystyisit pitämään itsesi riippumattomana ulkoisista ratkaisuista ja pystyisit pitämään sun terveydestä ja hyvinvoinnista huolta täysin itsenäisesti. Se on oikeasti mahdollista ja se on oikeasti yksinkertaista, kun sulla vaan on oikeat työkalut. Jos susta tuntuu, että tämä menetelmä voisi sopia sulle ja susta tuntuu, että sun olisi oikea aika tehdä muutos, sä voit varata maksuttoman kartoituspuhelun suoraan mun kalenterista. Jutellaan ja katsotaan, missä sä meet ja keskustellaan siitä, että voisinko mä oikeasti auttaa sua. Muista kuitenkin se, että mikään ei muutu, jos mikään ei muutu. Eli
Jos sä haluat alkaa kulkemaan kohti parempaa suuntaa sun terveyden ja hyvinvoinnin kanssa, niin mä oon valmiina aloittamaan sen sun kanssa. Kiitos paljon, kun olit mukana katsomassa tätä videota.